olin ihan normaalisti tallilla ja sitten äiti sanoi, Kulta, tänään sä saat oman hevosen. Oikeesti? Joo, mä lähden nyt hakemaan sitä. Yes, oh my gosh! Sitten Aleksi sanoi, Anne vaan kohtaloon. Tosi hieno heppa. Hei, minkä sä tulet saamaan? Se on noloa. Saa muutenkin nolo. Moikka! Tänään perus YouTube-video. Ja tänään me ratsastetaan tunneilla ja sitten varmaan Elli irtojuoksuttaa poneja ja sitten varustetalen siivousta ja kisalapuolen siivousta. Mutta no niin, nyt mennään katsomaan tuntilistaa, koska joo. Tänään mä olen tyhmä. Joo, niin on. Joo. Mutta mä menen nyt hakemaan varusteet. Ja no. Äiti hei. Mitä Kulta? Au, ei. Mitä Kulta? Sulla on jotain asiaa. No, mitkä tunti meillä on? Ei meillä on ponitunti. Tänään on Ellin maidelehus. Ellin touhutuokio. Jossa hautelko Ellin kädet yhteen lyö? Hää? Oota. Mennään kisahuoneeseen. Näytään vähän sivustamoa. Ja mä tiedän näin. Vähän tyhmää. Ja sä hautatko Ellin kädet yhteen lyö? Ja sä hautatko Mänin kädet yhteen lyö? Ja sä hautatko Mänin, et ikinä pystyisi olemaan niin hyvä, koska mä oon paras. Ei, siis, joo, moikka. Tää on mun touhutuokio. Nyt on kyllä. Mä en saa perjantaina kuvata. Touhutuokio oli joku tyhmä hiton maidei. Eli tänään mitään tutuutta tehtävää taulilla. Mennään kysymään muita juttuja mukaan. Jemina, eikö Milla? Voidaanko pelaa tutuutta tehtävää? Ei missään nimessä. Mä oon ainakin. Alex, tuutko sun mukaan? Tutuuteen ja tehtävää. Totta kai. Jostain elintouhutuakin, kyllä mä sitten tuun. Koska mä rakastan elintouhutuokioita, ne on aina niin tyhmiä. Ui. Okei, eli touhutuokio alkaa sillä, että meikä kysyy ensin. Milla, totuus vai tehtävä? No, aloitetaan sillä tehtävällä vaan. Me keri Lantalaan. Mä heitän sut siitä. Miten sä Eli jaksat heittää mut? Koska mä raahan sut. Eli mä en haluu. Nyt tule. Tule vaan. Eli mutta mä en haluu. Kyllä sä vaan tuut. Sinne niin. Kiertää sitä kunnolla. Näin. Nyt on. Mun vuoro kysyy. Mun vuoro kysyy. Eli totuus vai tehtävä Alex? Tehtävä.
lipeä. Tai varmasti Kalipso. Ihan lälly. Hei poika. Moi poika. No voi Kalipso. Ani, moikka, mä vien tän. Eli jaksat treenaan kuvattoutuakin jo. Jaksan. En oo mikään tyhmä oo. No voiko sä käydä rehuhuoneessa? Joo. Moikka, tää video onkin nyt tässä. Mä en jaksa tehdä yhtään pidempää touhutuokiota. Moikka! Onks se tää? On, sä saat sen omaksi. Kestä! Täytyy heti mennä shoppailemaan sille. Mennään! Mä varmaan ostan sille kisavarusteet ja sitten mä ostan sille kaikenlaista. Mutta nyt mennään kaupoille. Eli siis mennään varustekauppoille. Moi! Ai moikka Milla! Mä tuun hakemaan jo varusteita. Au. Siiri kertoi, että sinä olet tulossa kaupoille. Niin onko sulla oma hevonen? Mä saan tulla alas. Sitten tuossa tulla pois siitä. Sitten mä otan noin. Sitten mä otan noin. Näin. Tässä olisi ehkä hyvät varusteet sille. Paljonko nämä maksaa? 25 €. Onpa halpaa. Joo. Ne on merkkituotteita. Että ne on merkkituotteita normaalisti. Ne maksaisi 50 tai 150 €. Mutta nyt nyt on alennusta, niin maksaa. Totta kai vähemmän. Kiva hei tietää. Joo, äiti osti mulle oman hevosen. Mieti. Mä nyt otan täältä kamaa. Näin. Tuo piti laittaa vaan kamera päälle. Otan tästä nää suitset. Hop. Hop. Ja sitten nää suitset. Menen nyt sinne. Ja sitten laitan tallille. Mä oon nyt palautunut Rampon tallille. Ja tässä nää mitä mä ostin. Ja mä voisin ne. No. Mulla on murullatunti, estetunti. Ja Alex menee Donnalla. Et sillä tosi kivat ohjelmat. Mä nyt hain Millalta. Mä nyt hain Millalta kameran. Ja menen sanomaan, että mä tarvitsen kisavarusteet Donnalle. Milla, mä tarvitsen kisavarusteet Donnalle. Ei käy. Mä testaan niitä murulle. Ai murulle testaat. Okei, mä otan se Donnalle jotakin. Ihaha. Donna. Se menee katsomaan mun hevosta vissiin. Okei, no ihan sama. Mä käyn hakemassa sen satulan, minkä mä laitan nyt Donnalle. No, Milla sanoi siis, että mä saan kuvata kanssa tätä. Senko? Alex, et saa kohta enää. No, oikeesti. Mä en tee mitään. No niin, nyt mä tein Donnan valmiiksi. Mä näytän niin pienen Donnan lähelle. Mutta nyt mä nousen selkään. En kerran nyt kuvata, kun puhelimessa loppuu akku. Mutta nyt jatketaan tuntia. Joten nyt lähdetään liikkeelle. Hyvä. Esteitä painaa. Tähän näin. 1 este. Eli mä tein siis tämmöisen okselin tähän. Näyttää mun mielestä aika pieneltä. Niin tätä sitten tullaan oikeassa tahdissa. Alex tulee ensin.
melkein Alex tipputit. Mennään tätä suuntaa tyhmää. En mä oo tyhmää. Mennään sinne. Oh! Moro! Oikeesti. Se oli hei vaan pieni tiputus. Muutettiin sit vähän rataa. Niin Milla, tule. Ensin. Helpostihan ne menee. Mä voisin lopettaa tämän videon. Eli kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!